Jep, nyt ranskalaiset on ollut puoli tuntia uunissa ja katsotaan mitä niille kuuluu, minkä näköiset ne on täällä uunissa. Ai että ne näyttää oikein herkullisilta. Jep, ranskalaiset on ainakin valmiit. Jep. Ei, kun päästään sitten nauttiin ranskalaisten maukosta. Siinä on ranskalaiset ja kasvikset valmiina. Ei, kun katsotaan, onko nämä jo valmiita. On. Ranskalaiset on valmiita. Ja myös nämä herkut. Nyt pääsee nauttii herkuista. Jep. Näin herkkuhetkiin täältä.